Tervetuloa kiinteistön ympäristösertifikaatit webinaariin. Tänään meillä on tosiaan aiheena rakennusten ympäristöluokitukset, LEED, BREEAM, kotimainen RTS ja joutsenmerkki sekä lisäksi kansainvälinen WELL-sertifikaatti. Näistä meille kertoo meidän ympäristöasiantuntija Tiina Kauppinen. Tehdään tosiaan niin, että otetaan kaikki kysymykset kootusti tämän webinaarin lopuksi. Eli siellä on webinaaripaneelissa semmoinen kommenttikenttä, jonne voitte kysymykset kirjoittaa. Mä olen Riikka-Linna ja toimin tässä webinaarissa moderaattorina. Mutta eiköhän päästä seuraavaksi Tiina ääneen. Huomenta ja tervetuloa minunkin puolestani. Mennään suoraan asiaan, eli ympäristöluokituksiin. Ympäristöluokitukset ylipäätään on tällainen työkalu ympäristöasioiden huomioimiseen kiinteistöissä ja rakennuksissa. Sillä on tavoitteena varmistaa, että tulee huomioiduksi hyvät sisäolosuhteet, mahdollistetaan pienemmät energiakustannukset ja ennen kaikkea vähennetään rakentamisen ja rakennusten ympäristövaikutuksia. Tällä työkalulla on tarkoitus helpottaa hankkeen läpivientiä sillä, että tuodaan osapuolet saman pöydän ääreen keskustelemaan siitä, miten ympäristöasiat parhaiten saadaan huomioiduksi. Ja sillä tavalla myös auttaa hankkeessa riskien hallinnassa. Ympäristöluokituksia tehdään, koska sillä on mahdollista nostaa rakennuksen arvoa, hankkeen imagoa, tukea markkinointia ja sillä kautta parantaa vuokrattavuutta esimerkiksi. Ja ympäristöluokitukset tarjoaa myös keinon ympäristöominaisuuksien vertailuun eri rakennusten välillä. Sertifikaattivaihtoehtoja on useita eri tarkoituksiin. Niitä voi tehdä uudisrakentamisessa, peruskorjauksissa, toisaalta sitten ihan vain käytössä olevissa rakennuksissa. Ja sitten vielä näille alueellisille hankkeille tai infrahankkeille on omansa. Yhteis näille kaikille on se, että niissä on pisteitä, joita siinä hankkeessa tulee huomioida, että tämä ympäristönäkökohta, josta piste on saatavissa, tulee myöskin huomioiduksi siinä hankkeessa. Ja ensimmäisenä katsotaan näitä uudis- ja peruskorjauskohteita. Niissä prosessi menee niin, että olisi tärkeää, että ympäristöluokitus otetaan huomioon jo hankesuunnitteluvaiheessa, jolloin tavoitteet on mahdollista määrittää, eikä vielä ole tehty sellaisia päätöksiä, jotka sitten sulkisi pois jotain kredittejä tai pisteitä, joita olisi mahdollista toteuttaa, jos ne olisi huomioitu aikaisessa vaiheessa. Suunnittelu- ja rakentamisvaiheessa sitten viedään nämä tavoitteet toimintaan, sinne suunnitelmiin toteutetaan rakentamisvaiheessa, huomioidaan ympäristön näkökohdat rakentamistavassa, toiminnoissa ja sitten viime kädessä käyttöönotossa vielä seurataan, miten se toimii ja loppuraportoinnin jälkeen on sitten mahdollista hakea sertifikaattia. Ensimmäisenä on käsiteltävissä BREEAM. Tässä uudiskohteille ja peruskohteille molemmille on omat sertifikaattivaihtoehtonsa, luokitusjärjestelmänsä, uudiskohteille New Construction ja peruskorjauskohteille tähän kuin New Refurbishment ja Fit Out. Peruskorjaushankkeissa on valittavissa 1-4 osiota sen mukaisesti, mitä sen peruskorjaushankkeen laajuuskin on. Ja BREEAMille erityistä on se, että alueelliset erot näiden oikealla alakulmassa olevien eri kategorioiden välillä, niissä painotukset on hieman erilaisia, että siellä alueellisesti otetaan huomioon se, mikä on keskeisin. BREEAM, molemmat näistä soveltuu useimmille rakennustyypeille ja erityisesti tässä New Construction
kohteiden omissa on tarvittaessa mahdollisuus räätälöidä lähestulkoon mihin tahansa rakennustyyppiin sopivana BREEAM Bespoke-kriteerit. BREEAMissa sovelletaan kansallisia ja eurooppalaisia standardeja, tai mikäli näitä ei ole mahdollista käyttää, niin kansainvälisiä, tai sitten myös pisteissä on erikseen määritetty sit vaatimuksia ja standardeja, jos niitä ei ole mahdollista käyttää. LEED on pääpiirteissään todella samanlainen kuin tuo BREEAM. Siinä on yhdet kriteerit, jotka soveltuu sekä uudis- että peruskorjaushankkeisiin. Ja tässä on maailmanlaajuisesti eri rakennusten vertailu tehty helpoksi, sillä samoja kriteerejä samoilla painotuksilla sovelletaan kutakuinkin kaikkiin rakennustyyppeihin ja kaikkialla maailmassa. Ihan pieniä yksittäisiä rakennustyyppikohtaisia sovelluseroja on. Ja LEED, koska se on Amerikasta peräisin, siellä on amerikkalaiset standardit lähtökohtana. Toki myös kansainvälisiä standardeja on mahdollista nykyään hyödyntää. Ja energialaskennassa erityistä on, että siinä on ihan oma energialaskennan versionsa siihen. Näihin toki Suomesta löytyy hyvin osaamista molempiin. Sitten kansalliseen suomalaiseen tänä vuonna lanseerattuun RTS-rakennushankkeen ympäristösertifiointiin, joka on tehty erityisesti julkiseen rakentamiseen, mutta soveltuu asuinrakennukselle ja useimmille D2:ssa huomioidulle rakennustyypille ja muillekin on sitten mahdollista räätälöidä. Ja tämä sopii sekä uudis- että erilaajuisiin peruskorjaushankkeisiin. Tämä on kehitetty tosiaan täysin kansalliseksi, jolloin siellä on kansalliset vaatimustasot, kansalliset viitestandardit ja kaikki ohjeet, mihin viitataan, on myös ihan kotimaisia. Ja sitten on Joutsen-merkki, joka meille kaikille on varmasti tuolta kuluttajatuotteiden puolelta tutumpi, mutta sellainen on myös mahdollinen rakennuksille, kun kyseessä on asumiseen käytetyt rakennukset, eli asuinrakennukset, loma-asunnot, ja sitten lisäksi päiväkoti- ja koulurakennuksille. Peruskorjauksiin liittyen on kehitteillä. Alustavien tietojen mukaan se olisi vielä tänä syksynä tulossa versio, jossa olisi paitsi noille asuin- ja koulu- ja päiväkotirakennuksille myös toimistorakennuksille mahdollista soveltaa. Joutsenmerkissä erityistä on se, että kaikkien rakennusmateriaalien tulee myös olla erikseen hyväksytty käytettäväksi tässä joutsenmerkityssä rakennuksessa. Eli kaikille rakennusmateriaaleille ei sinänsä joutsenmerkkiä ole mahdollista saada, mutta kaikki materiaalit tulee hyväksyttää ja siitä on erillinen tietokanta. Sitten käytössä oleviin rakennuksiin, joissa sitten arvioidaan sitä käytössä olevia menettelytapoja, toiminnan ympäristövaikutuksia ja toisaalta sitten taas luodaan uusia toimintatapoja ja kehitetään sitä toimintaa. Ensimmäisenä BREEAM in use, jossa on kolme tapaa sertifioida tätä rakennusta, eli itse sen rakennuksen kiinteistön toimintakykyä. Toisaalta sitten huolto- ja ylläpitokäytäntöjä ja niitä ympäristövaikutuksia, mitä siitä toiminnoista aiheutuu. Tai sitten ihan organisaation toimintatapoja, että esimerkiksi mitä ympäristöjärjestelmiä ja miten niitä käytetään. Tämä on vuosittain haettava, vahvistettava tai sitten voi uusia ja uusimiseen ja tähän ensimmäiseen sertifiointiin liittyy auditointi ja aina kun se uudistetaan on mahdollista sitten nostaa tasoa myöskin. LEEDin versiossa sitten arvioidaan amerikkalaisiin käytäntöihin perustuen ylläpitoa, muita prosesseja, mitä siinä on muutostöihin liittyen. Ja tässä on huomioitava se, että tämä tulee kattaa 90% bruttoalasta ja silloin se tarkoittaa, että jos siellä on useita käyttäjiä, niin käytännössä lähes kaikkien vuokralaisten on myös osallistuttava tähän sertifiointiprosessiin.
keräämällä toteutumatietoa, ja se tulee olla vähintään 3 kuukauden jaksolta, voi olla pidemmältäkin, poikkeuksena energiankulutustiedot, jotka tulee olla vähintään 1 vuodelta. Liidon voimassa 5 vuotta siitä, kun se on sertifiointi, ja siitä alkaa, kun se sertifikaatti tulee voimaan, niin uusi seurantajakso sille 5 vuoden ajalle. Sitten vaihdetaan hieman näkökulmaa, eli tässä kun edelliset oli tuohon ylläpitoon painottuvia enemmän, niin tässä on sitten käyttäjän hyvinvointi, joka on keskiössä. Vellon uusi viime vuonna julkaistu, ja tässä voidaan sertifioinnissa toki hyödyntää sitä, jos se on uudisrakennuttamisessa LEED tai BREEAM sertifioitu, mutta tässä on myöskin paljon omia kategorioita, joita noissa rakennusten sertifioinneissa muuten ei ole, esimerkiksi viihtyisyyttä tai rakennuksessa tarjottavaa ravintoa tai mitenkä se vaikuttaa käyttäjien mieleen. Ja tämä sopeutuu rakennuksista vuokratiloihin. Sitten seuraavana on tällainen, ei varsinainen sertifiointi, vaan työkalu, joka on hyvinvoiva tila, joka on Granlundin oma ja julkaistu tänä vuonna. Tässäkin on näkökulmaa nimenomaan käyttäjän hyvinvointi, ja tavoitteena on kannustaa jatkuvaan parantamiseen. Eli aluksi on tällainen nykytilan arviointi, jonka perusteella sitten tehdään kehittämissuunnitelma, jota sitten säännöllisin väliajoin 2 vuoden välein tarvittaessa sitten päivitetään tai muuten uudistetaan. Ja viimeisenä kokonaisuutena on alueelliset ja infrahankkeet, joista ensimmäisenä BREEAM, joka on mahdollista yleisen yksittäisen korttelin kehityshankkeesta isompaan kaavakokonaisuuteen. BREEAM Communities on tällä hetkellä sovelletaan vielä tällaista brittien UK-versiota ja siitä erikseen räätälöitynä aina hankekohtaisesti, mutta BREEAM on ilmoittanut, että BREEAM Communities International 2017 julkaistaan vielä elokuun alussa. Alustava tieto oli, että tällä viikolla, mutta vielä sitä ei ole julkaistu. Tässä on hankkeita arvioitu 3 tasolla, eli ensin niitä suunnitteluperiaatteita, jotka on siellä ennen varsinaista yleissuunnittelua tai yksityiskohtaista suunnittelua, ja sitten se suunnitelma siinä itsessään myöskin. Ja LEEDin versio on hyvin pitkälti periaatteeltaan samanlainen, ja sitä voidaan soveltaa hankkeelle, joissa nyt on aina vähintään osittain uudistuotantoa. Ja siellä hanketta arvioidaan 3 vaiheessa, että on suunnilleen siinä vaiheessa, kun kaavaluonnos on laadittu, sitten hyväksyttyä kaavaa ja sitten vielä sen, kun hanke on toteutettu, niin viimeisimpänä. Erikoisuutena LEED ND:ssä on se, että sille alueelle tulee sijoittua vähintään 1 LEED-sertifioitu rakennus. Ja molemmissa näissä yhteistä oli se, että siellä arvioidaan sitä, miten toiminnat sijoittuu, miten niiden yhteistoiminta sujuu ja miten paljon siellä on viherrakentamista suhteessa siihen rakennettuun katuverkostoon ja rakennuksiin. Infrahankkeille on 2 eri vaihtoehtoa kansainvälisesti tarjolla. On BREEAM Infrastructure, joka on ihan uusi ja tällä hetkellä ensimmäisiä pilot-hankkeita on käynnissä. Ja sitten on Sequal, joka on pitkään ollut Briteissä käytössä ja kansainvälisestikin jo vuodesta 2011. Molemmat soveltuu väyliin ja verkostoihin, mutta Sequal on vähän laajempi, että siellä myöskin esimerkiksi viherrakentamiseen tai muihin julkisiin tiloihin, julkisen tilan hankkeisiin voidaan sitä käyttää. Eli tässä oli lyhyt katsaus erilaisiin ympäristöluokituksiin, ja tosiaan kaikki ne on työkaluja ympäristöasioiden huomioimiseen, ja ne mahdollistaa sen, että
sille alueelle saadaan myös sitä imagohyötyä siitä, että on todennetusti mietitty ympäristöasioita. Kiitos Tiina. Tämä oli oikein kattava paketti ympäristöluokituksista. Ja käydään lopuksi vielä muutama kysymys läpi. Näitä on tullut tänne, eli ensimmäinen kysymys. Onko dataa siitä, paljonko sertifikaatilla on vaikutusta kiinteistön arvoon tai vuokraukseen? Kansainvälisiä tutkimuksia on tehty jonkun verran. Niissä haarukat on tosi isoja ollut, että siellä on saatu tosi isojakin hyötyjä. Mutta sitten kun niissä on ollut se, että mikä se lähtötaso on, että kuinka vaikea se on esimerkiksi jonkun LEED tai BREEAM-sertifikaatin, jolla on ollut korkea arvo tai korkea taso siellä, niin saavuttaa, niin hyötykin on sitten, että joissain on saatu useita kymmeniä prosentteja, mutta silloin tosiaan sen normaali rakentamisen taso ei ole sitten ollut niin lähellä sitä, mitä näissä hankkeissa on muuten vaadittu, mutta länsimaissa se on joitakin prosentteja ollut erilaisissa tutkimuksissa. Sitten on vielä toinen kysymys, eli onko nämä uudet luokitukset RTS ja Joutsenmerkki, niin ovatko ne Suomessa jo yleisessä käytössä? No, Joutsenmerkissä on muutamia hankkeita Suomessa käytössä, ja RTS tosiaan on tänä vuonna vasta lanseerattu, niin ensimmäisissä hankkeissa sitä hankeohjaukseen on aloitettu hyödyntämään, mutta varsinaisia sertifiointeja ei ole vielä siitä. Ja viime vuoden puolella joissakin pilot-hankkeissa, eri vaiheissa olevissa hankkeissa sitä on testattu myöskin. Ja vielä on muutama kysymys. Ihan hetki. Eli millä ohjelmistoilla LEEDissä voi laskea energiatehokkuuden tai onko eurooppalaiset standardit määritelty? Eli se energiatehokkuuden laskenta vaatii simuloinnin ja tällä hetkellä helpoin se on IDA-ICEilla toteutettavissa. Mutta muillakin se onnistuu, se sitten vaan esimerkiksi Riuskallakin sitä pystyy toteuttamaan, mutta se vaatii sitten siihen dokumentointiin, mitä LEEDin suuntaan on tarkoitus sitten lähettää myöhemmin, niin siihen vaatii enemmän työtä. Ja eurooppalaisista standardeista siellä on näitä CEN-standardeja, mitkä on suoraan vaihtoehdoksi LEED-vaatimuksissa jo annettu. Ja sitten esimerkiksi Ruotsissa on erillisiä ohjeita tehty siitä, miten kaukolämmitystä ja kaukojäähdytystä on mahdollista soveltaa tässä, kun se LEEDissä on sinänsä amerikkalaisten markkinoiden myötä tuntematon järjestelmä, mitä meillä ihan tavallinen on. Sitten otetaan vielä yksi kysymys. Kaikkiin ei ehditä nyt vastaamaan, mutta palataan sitten vastauksilla sähköpostitse tai puhelimitse webinaarin jälkeen. Eli kuinka monta BREEAM Community-sertifikaattia Suomessa on tällä hetkellä vireillä? No, mä tiedän, että on kaksi hanketta, jotka on saaneet tämän välisertifioinnin. Ja sen lisäksi ainakin yksi hanke on, joka on rekisteröity, mutta sen hankkeen etenemisestä muuten mulla ei ole tällä hetkellä tarkempaa tietoa. Mutta muutamia on, ja tässä kohtaa tietyllä tavalla pääsee edelläkävijäksi, kun lähtee aluehankettaan sertifioimaan. Hyvä, kiitos Tiina paljon näistä vastauksista kysymyksiin, että loppuihin tosiaan palataan sitten jälkikäteen. Eli meidän webinaari tulee Granlundin YouTube-kanavalle jälkikäteen ja samoin tämä esitysmateriaali, eli laittaa kaikille osallistujille sähköpostilla sitten jälkikäteen tulemaan. Kiitos kaikille osallistujille.